مره Mä tässä tulee muutama sananen perintöverosta tai pikemminkin siitä, miksi se pitäisi poistaa ja korvata luovutusvoittoverolla. Syytä on totta kai monia. Tärkeimmät niistä on, että se helpottaisi yritysten sukupolven vaihdoksia, antaisi suomalaisille mahdollisuuden ylisukupolviseen vaurastumiseen ja tietenkin se moraalinen aspekti, että meillä vanhemmilla täytyy olla velvollisuuden lisäksi myös oikeus jättää omaisuutta meidän jälkipolville, huolehtia heistä taloudellisesti, jotta heillä jotta heillä olisi elämä hieman helpompaa, ilman että valtion iso käsi tulee siihen väliin niistämään meidän, meidän lapsillemme tarkoitettua hyvinvointia. Lyhykäisyydessään tämä perintö- ja lahjaverosta luovutusvoittoverottamiseen siirtyminen aiheuttaa sen, että veronmaksu perustuisi aidosti ää, sen omaisuuden perien veronmaksukykyyn. Eli luovutusvoittoverotuksessa vero toimitetaan vasta sitten, kun sitä omaisuutta myydään, jolloin sitä veronmaksukykyä myös on. Ja Tässä nykyisessä järjestelmässä... Sitä veroa täytyy toimittaa jo siinä vaiheessa, kun se omaisuus on esimerkiksi vielä kiinni jossain kiinteässä omaisuudessa tai jopa silloin, kun se omaisuus on virkamiehistön toimesta arvostettu täysinpäin seiniä. Ja, ja t nämä ongelmat. Äh, helposti pystyttäisiin korjaan tällä luovutusvoittoverotukseen siirtymisellä. Nämä ajatukset mielessä me lähdettiin vuonna 2019 tekemään Janne Juuselan ja tutkija Pasi Holmin kanssa tätä perintövero kuoleva raporttia ajatuspaja Liberalle. Ja vaikka mä en ole enää aikoihin ollutkaan Liberalla töissä, niin käytän tätä pohjana, koska mun mielestä tähän on oivallisesti kiteytetty kaikki se, miksi perintöverosta pitäisi luopua ja siirtyä luovutusvoittoverotukseen. No ensimmäinen asia on tämä yritysten sukupolvenvaihdokset. Nykyään kun yrityksen sukupolvenvaihdos on menossa niin yritys joutuu monesti käyttämään valtavasti resursseja tämmöiseen hallinnolliseen hävikkiin eli, eli tota, juristeihin ja ja tuota, pankkivirkailijoihin ja kaikkeen muuhun mahdolliseen. Ja sen lisäksi vielä saattaa käydä niin, että yhtiön tase täytyy tyhjentää usealta vuodelta, jotta nämä perintöverot saadaan sitten, tai lahjaverot saadaan lopulta maksettua. Ja tämä on kohtuuton tilanne, ei pelkästään yritykselle, mutta se on kohtuuton riski, koska kun tasetta pidetään tyhjänä, niin ei ole varaa investointeihin, eikä ole myöskään sitä pahan päivän varaa, jos tulee jonkinlainen taloudellinen taantuma tai jonkinlainen notkahdus ja se altistaa yrityksen ikävä kyllä merkittävälle konkurssiriskille ihan vaan sen takia, että, että tämmöinen yksi verolaji on pakko toimittaa huonosti ja epätehokkaasti. Joten tästäkin syystä erityisesti yritysten sukupolvenvaihdoksille tämä perintöverosta luopuminen olisi todella, todella hyvä asia, mutta toisaalta se toimii myös yksityishenkilöiden kohdalla. <coughs> Entistä kiihtyvämpään tahtiin niin on semmoisia tilanteita, jossa syrjäseuduilla asuva tai maakunnissa asuva asuvat vanhemmat jättää perintöä lapselleen ja, esimerkiksi omaisuus suomalaisilla on monesti kiinni seinissä eli kiinteistöissä, omassa kotitalossa ja niin edespäin. Ja jos sen asunnon arvo ei ole kasvanut, niin siitä huolimatta nykyisessä järjestelmässä täytyy maksaa jonkinlaista perintöveroa siitä huolimatta, että sitä taloa ei välttämättä ole saatu myytyä tai sitä ei välttämättä koskaan saadakaan myytyä. Pahimmassa tapauksessa saat maksanut perintöverot talosta, jonka, joudut, jonka purkamisen sä vielä joudut maksamaan, koska talolle ei löydy äh, tuota, uutta omistajaa eikä, eikä tuota, kunta halua, että tyhjää tönöä ylläpidetään siellä tai annetaan sen ränsistyä jonnekin tien varten. Ja, ja tuota, luovutusvoittoverotukseen siirtyminen ratkaisi tämänkin ongelman. Vasta kun se kiinteistö saadaan myytyä, niin vasta siitä voiton osuudesta sitten maksetaan tämä luovutusvoittovero. Ja toimii tietenkin myös silloin, kun tämä perittävä kiinteistö on täällä kasvukeskuksessa, eli jos sen omaisuuden arvo on merkittävästi kasvanut, niin vasta siinä vaiheessa, kun se asunto myydään, niin sitten sen veronmaksukyvyn perusteella toimitetaan myös tämä luovutusvoittovero. Monesti kuulee, Puhuttavan siitä, että no, jos perintövero poistetaan, niin sitten valtion kassaan ilmestyy tämmöinen tai tommonen aukko. Ja todellisuudessahan tilanne ei ole ollenkaan tämä, vaan luovutusvoittoveron tuottoa voidaan säädellä sillä perusteella, että kuinka paljon sitä luovutusvoittoa kerätään tämä järjestelmä voidaan tehdä suunnilleen veroneutraaliksi, se voidaan tehdä ylijäämäiseksi tai se voidaan tehdä alijäämäiseksi. Ja, ja tuota, tämä on poliittinen päätös, eikä, eikä ei mitään estettä sille, etteikö, etteikö tätä vaikka koko perintöveron kertymään, niin voitaisiin tällä luovutusvuottoverotuksella. Kerätä niin ei ole. Tälläkin tavalla tämä, tämä, tämä tuota, järjestelmä muuttuisi paremmaksi. No sitten on tämä ylisukupolvinen vauraus. Tässä me nähdään kokonaisvarallisuuden muutos erässä Euroopan maissa. Ja, ja tuota, Suomessa on tietenkin kasvanut ä, varallisuus ä, vuodesta 2000 vuoteen 2019, niin kuin tässä raportissa silloin vertailtiin. Mutta monissa muissa maissa se on kasvanut merkittävästi enemmän. Tanska, Ranska, Norja, Irlanti, ä, tuota, ä, Espanja. Erityisesti Ruotsi ja Viro, joissa tämä perintö- ja lahjavero on poistettu, niin, niin tuota, erityisesti Virossa tämä varallisuuden kehitys on harpannut merkittävästi ja tätä vauhtia niin Viro ottaa meidät varallisuudessa kiinni seuraavan 10-15 vuoden aikana. Samoin Ruotsissa äh, ollaan merkittävästi suomalaisia varakkaampia ja viimeisen 20 vuoden aikana tämä varallisuus on kasvanut merkittävästi. Ja tämä tarkoittaa ruotsalaisille, virolaisille, muille maille tai muiden maiden asukkaille lisää hyvinvointia, lisää taloudellisuutta itsenäisyyttä, irtaantumista valtion <coughs> almuista ja niin edespäin ja niin edespäin. Ei ihmisten varallis, varallisuuden kasvusta ole mitään erityistä haittaa. Tietenkin valtio saa vähemmän, mutta ei valtio ole mikään itse tarkoitus, minkä takia tällä planeetalla täällä ollaan. No sitten monesti perintöverosta puhuttaessa sanotaan, että no ei se periä ole ansainnut sitä tuloa ja, ja sen takia sitä täytyy verottaa, mutta Eihän me voida mistään ylhäältä käsin tuomita perheiden sisäisiä päätöksiä siitä, kuka on ansainnut ja kuka ei ole ansainnut minkäkin verran perintöä, vaan monesti näin yrittäjäperheestä tulleena esimerkiksi tiedän, että on itse tehnyt paljon taksverkkiä meidän kotitaloudessa ja meidän yrityksillä ja vanhemmat on ollut paljon pois kotoa, voi ajatella, että onko lapsi maksanut siinäkin jonkinlaista hintaa. Mutta oli, oli mitä tahansa, niin valtiovalta varsinkaan ei tiedä sitä, mitä perheissä on ajateltu silloin, kun on käytetty töissä, on säästetty, on tienattu, annetaan perintöä, vaan kyllä sen oikeuden täytyy olla nimenomaan perinnön antajalla määritellä, että kuka ansaitsee ja kuka ei. Ja valtion käsi voi siitä välistä ihan huoletta pois. Niin kuin sanottua, niin. Tällä perintöverotuksesta luovutusvoittoverotukseen siirtämisellä on paljon hyviä puolia, mutta paljon vähemmän keskustellaan siitä julkisessa keskustelussa, että mitkä on ne perintö- ja lahjaveron huonot puolet. Se aiheuttaa pääomapakoa, köyhyyttä, sosioekonomisen kehityksen jarrut, ja se eri arvostaa, hallinnollisia kuluja tulee lisää ja, ja sitten nämä pitkän aikavälin dynaamiset vaikutukset on semmoisia, mitkä näkyy esimerkiksi tuossa varallisuuskehityksessä, mutta esimerkiksi Ruotsissa tehdyssä tuota, keskustelupaperissa lyhyessä tutkimuksessa, niin huomattiin, että, että myös tai erityisesti. Vähänvaraisten elintaso kasvaa, kun on siirrytty tästä perintöverotuksesta, luovutusvuottoverotukseen. Se johtuu paljon siitä, että rikkaat pääsee tätä verolajia karkuun, ja näin on Suomessakin. Keskituloiset ja köyhät sitten maksaa silloin, kun he jotain peri, mutta hyvätuloiset pääsevät karkuun. Ja jokainen voi miettiä esimerkiksi, että miksi Nalle Valruus siirsi omaisuutensa Ruotsiin, ja olisiko se ollut parempi, että se omaisuus olisi ollut täällä Suomessa. Näiden ajatusten siivittämänä vuonna 2020 mä tein kokoomuksen puoluekokoukselle aloitteen perintö- ja lahjaverotuksen poistamisesta ja korvaamisesta luovutusvoittoverolla ja ilokseni se, meni läpi, joten se on nyt kokoomuksen virallinen kanta ja tätä toivottavasti ensi hallituskaudella jo päästään edistämään. Ja kun näin tehtiin, niin tietenkin vasemmistopuolueet, äh, ammattiyhdistysliikkeen, satraapit, finwatchit, äh, demarit, vasemmistoliitot ja muut riistoverotukseen ihastuneet äh, tahot, niin, niin riensi sättimään tätä aloitetta, mutta lopulta kansa uutisten artikkelissa professori Emeritus Heikki Niskakangas paljasti ne todelliset syyt, Miksi vasemmisto tätä äh, huonoa ja, ja tuota, äh, kansalaisia kurittavaa veromuotoa kannattaa? Lisääntyvät kuolemat satoavat valtion laarin, erityisesti kun perintöjen koko kasvaa. Ja tämä on lohduton ihmiskuva. Lohduton maailmankuva, että ihminen on vain täällä ruokkimassa valtion loputonta muolokin kitaa sen sijaan, että hän olisi kasvattamassa itselleen perhettä, kasvattamassa uutta sukupolvea pitämässä he, heistä huolta. Ja, ja niin edespäin. Ja mä oon edelleenkin sitä mieltä, että valtiolla ei tule olla mitään osa-aika-arpaa tunkea perheiden sisäiseen dynamiikkaan, ä, tunkea kättä sinne väliin silloin, kun vanhemmat on antamassa lapsilleen ä, parempia edellytyksiä ä, tulevaa elämää. Ja tällä perusteella niin perintö- ja lahjaverosta tulee luopua ja siirtyä luovutusvoittoverotukseen. Sen pidemmittä puhetta, palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.